Jes, taas pelaamaan. Ai mitä? No, sul tuli loppuviikkoksi pois tietokone ja äiti antoi luvan pelaa. Siis mitä? Eikö? No, hui vitsi. Mä kokeilen pleikkaria. Saanko tätä edes pelata rauhassa? Mitä sä oot Eetu käyttänyt mun rahoja? Siis mitä? Mä en oo mitään käyttänyt. Asetu, ei mene läpi. Kuule loppuviikkoksi tietokone, puhelin ja pleikka pois. Vitsi. Vitsi. Hei Eetu, voisitko sä antaa mun Simsiin 100 €, kun mä tarvin tota rahaa tuohon. Mitä? Ei muuten Varppina anna. Mun rahoja. Siis mitä nyt taas? Hei Eetu, sun menee 8 viikoksi tietokone pois, pleikka ja puhelin. Ja nyt annat sille vähän Sims-rahaa, kun se on niinku ahkerasti tehnyt työtä tuossa Simsissä. Ymmärrätkö? Siis mitä? Tän on pakko olla oli hopi siihen siivoamiseen. Jes, taas pelaamaan. Ai mitä? No, sul tuli loppuviikkoksi pois tietokone ja äiti antoi luvan pelaa. Siis mitä? Eikö? No, hui vitsi. Mä kokeilen pleikkaria. Saanko tätä edes pelata rauhassa? Mitä sä oot Eetu käyttänyt mun rahoja? Siis mitä? Mä en oo mitään käyttänyt. Asetu, ei mene läpi. Kuule loppuviikkoksi tietokone, puhelin ja pleikka pois. Vitsi. Vitsi. Hei Eetu, voisitko sä antaa mun Simsiin 100 €, kun mä tarvin tota rahaa tuohon. Mitä? Ei muuten Varppina anna. Mun rahoja. Siis mitä nyt taas? Hei Eetu, sun menee 8 viikoksi tietokone pois, pleikka ja puhelin. Ja nyt annat sille vähän Sims-rahaa, kun se on niinku ahkerasti tehnyt työtä tuossa Simsissä. Ymmärrätkö? Siis mitä? Tän on pakko olla